Ja sitten Malmin lentokenttäasiaa, sehän halutaan lakkauttaa, ottaa asuntorakentamiskäyttöön. Liki 70 000 kansalaista on kuitenkin allekirjoittanut adressin, että Suomen ensimmäinen siviililentoasema säilytettäisiin. Ja tuo adressi luovutettiin Eduskuntatalolla, järjestettiin tunti sitten mielenosoitus lentokentän puolesta. Hyvät ilmailun ystävät, pelastetaan suomalainen ilmailu, pelastetaan Malmi. Pelastaa Malmi, siihen huutoon päättyy Suomen Ilmailuliitto ry:n toiminnanjohtaja Timo Latikan puheenvuoro täällä Helsingissä Eduskuntatalon edessä. Ja toisena keskustelijana tässä on Malmin lentoaseman ystävät ry:n puheenjohtaja Timo Hyvönen. Oli muuten mieletön mielenosoitus. Tuliko teille yllätyksenä? Täällä on oikeasti, nyt ei puhuta kourallisesta eikä kymmenistä, vaan sadoista ihmisistä. Siis kyllähän tämä nyt tiedossa oli, että tänne satoja tulee, mutta näin monia satoja. Kyllä tämä oli todella iloinen yllätys ja toivottavasti tämä myös tuonne kansanedustajille antaa pientä viestiä siitä, että mihin tässä ollaan menossa. Facebookin kautta seurattiin tätä väkimäärää, että noin 500 oli ilmoittanut, mutta täällä oli huomattavasti, että tämä oli todellakin hyvä menestys. Kiitos kaikille. Eli asia on siis mielenilmaus Malmin lentokentän säilyttämisen puolesta ja kehysriihessä keväällä tehtiin päätös, että se ajetaan alas. No nyt tässä oli jo kansanedustajia ja jokainen, ainoa puolue muuten, joka puuttui, oli SDP. Jokainen kansanedustaja puhui kentän säilyttämisen puolesta. Näyttää vähän siltä, että tämä pyörretään. Uskotteko te siihen vai onko tämä tällaista vaalipuhetta? Tässä on todellakin eduskunnan enemmistö on nyt Malmin takana, että luotan siihen, että näin tehdään myöskin. Tämä hallitus, jos ei kasvoja menettämättä voi tätä päätöstä pyörtää, niin tämä pitää vaan siirtää vaalien yli seuraava hallitusneuvottelu, jossa sitten tehdään huonot päätökset hyviksi. Sanoi Timo Latikka, entä Timo Hyvönen? Siis kyllähän tässä nyt tuntuu suurta sekaannusta olevan. Tässä oli erittäin mielenkiinnolla, kuuntelin muun muassa kokoomuksen edustajan puhetta, jossa hän kertoi, että puolueen sisällä kannatus hajaantuu. Nythän kokoomuksella on liikenneministerin paikka ja liikenneministeri Risikko on suorastaan pyyhkinyt pöytää näillä ehdotuksilla. Nämä on päätetty, mutta ei mitään vielä ole päätetty. Täällä on tosiaan kelta-asuisia tällaisissa suojaliiveissä. Eikö se ole Malmin huomioliivin väri, kun tätä keltaisuista porukkaa täällä on paljon? Kyllä joo, täällä on ihmisillä näitä Malmin lentoaseman suojaliivejä, huomioliivejä, joita täytyy siellä lentoasema-alueella liikkuessaan, kiitorata-alueella liikkuessaan käyttää. Ja näitähän on siellä Malmin ravintolassa edelleen saatavana. Kun tämä on mielenosoituksena aika paljon on välineitä ja puitteita, niin kerrotaan nyt vielä. Tässä on lentokone, josta puuttuu siivet. Mitä se symboloi ja mikä kone se on? Tämä lentokone on Kevyt Ilmailu ry:n ultrakevyt Icarus-lentokone ja sehän symboloi sitä, että ilman siipiä lentokone ei voi lentää, mutta ei se voi lentää ilman lentokenttääkään. Pannaanko nämä kaikki Suomen pienkoneet sitten plakkariin jonnekin hyllylle? No hei, siis työllisyysongelmaa yritetään nyt selättää sillä niin, että pääkaupunkiseuduun saataisiin lisää työntekijöitä, toisin sanoen lisää rakennuksia ja Malmin lentokentän alueelle niitä suunnitellaan, niin mikä sitten vaihtoehdoksi? Niin kuin kuultiin tässä kansanedustajiltakin, Helsingissä on riittävästi maavarantoa nyt jo sadoille tuhansille asukkaille tällä hetkellä ilman Malmia. Eli Malmi voidaan säilyttää hyvin tässä käytössä, mistä tulevaisuuden näkymä voi olla oikeasti hieno kansainvälinen lentokenttä pienemmälle liikenteelle. Ja kyllähän tässä nyt voi aina miettiä sitä viime vuosien ja vuosikymmenen trendien mukaisesti, että kenen kansantaloutta siinä rakennustyössä tuetaan. Onko se Suomen vai jonkun naapurimaa? Mutta kyllä Timo on ihan tässä oikeassa. Maata riittää kyllä. Ja ehkä siinä on, niin, kuten tekniikan maailman pääkirjoituksessa todettiin, että ehkä se nolottaakin vähän, kun tuosta Malmilta pääsee ilman katsomaan sitä silmän kantamatonta tonttipulaa, joka avoimena aukeaa. Timo Hyvönen ja Timo Latikka, yksi asia, joka on nostanut kohua tässä, on tämä päätöksenteko, että se ei ole ollut ihan läpinäkyvää. Mikä tässä nyt meni väärin tässä, että päätettiin rakentaa taloja Malmin lentokentälle? Mitä siinä ei nähty? Perustelut on ollut väärät. Siis lähtökohdat, millä päätöksiä on tehty, on ollut täysin puutteelliset. Ne on perustunut lukuihin, joilla ei ole mitään todellisuuspohjaa. Ja sitten meille osallisille järjestöille, jotka tässä ollaan edunvalvontaa tehty, niin ei me olla saatu kaikkia pyydettyjä päätösasiakirjoja edes nähtäväksi. Että kyllä tässä on montakin paikkaa, missä on parannettavaa huonoa hallintoa. Miten tällainen menee hallituksessa läpi oikein? Sitä pitäisi varmaan kysyä sieltä. Joo, kyllähän tämä aika erikoista on, että tutkimukset tästä perusteista tehdään vasta päätöksen jälkeen. Ja ihan hämmästyttäviä tosiseikkoja. Finavia on asettanut rakennuksensa myytiin 21. lokakuuta ja ministeriö on julkaissut päätöksessä 23. lokakuuta. Että missä järjestyksessä nämä asiat tehdään?
Näin totesi siis Malmin lentoaseman ystävän puheenjohtaja Timo Hyvönen. No, on tässä muitakin mutkia matkassa. Sitten on EU ja EU-lainsäädäntö. Eli te vetoatte myös siihen. Miten se tukee teitä? No ihan samalla lailla, eli päättäjillä pitäisi olla riittävä ja oikea tieto päätöksiä tehdessään, ja nyt näin ei ole menetelty. Meillä on itse asiassa käytännössä meillä on yksi hatara konsulttitutkimus, joka on ministeriön tilaama, jolla on perusteltu tehtyä päätöstä. On menty niin sanotusti väärinpäin puuhun. No entä sitten se talouspuoli? Kaikki perustellaan sillä. Olisiko enemmän työllisyyttä, olisiko kustannustehokkuutta, tulisiko säästöjä, jos Malmin lentokenttä pysyisi? Siis kuten tuossa todettiinkin, niin lentoliikenne kasvaa huimaa vauhtia ja kaupunki tarvitsee monipuolisuutta ja moniulotteisuutta. Kyllä minä näen siinä kentässä aivan mainion liiketoiminnan lähteen sen, että tätä kaupunkia ja metropolia saadaan lähemmäksi Eurooppaa ja helpommin saavutettavaksi. Kuten Timo tuossa puheessaan totesikin, niin kevyt liikelento yleistyy, kasvaa. Timo Latikka. Mä näen Malmin kehittämiskohta. Nythän kaupunkeiden sitä ei voida, siellä on rakentamiskielot päällä, sitten Malmin aluetta ei voida kehittää lainkaan. Sinne olisi tulijoita varmasti ja toimijoita tulisi kehittämään ilmailutoimintaa. Malmin on huomattavasti enemmän, mitä sillä nyt on, mutta kaupungin päätökset ei ole mahdollista. Meidän pitää pyörtää tämmöiset hassut, hullut päätökset ja saada niin se ilmailutoiminta sillä käyntiin. Ja totta on, meiltä on todella hyvät yhteydet Malmiin, esimerkiksi Pietariin, Tallinnaan, Tukholmaan. Ja tällä alueella asuu paljon sellaisia ihmisiä, jotka tarvitsevat nopeata liikennettä. No tosiaan täällä eduskuntatalon edessä mielenosoituksessa oli satoja ihmisiä ja kiinnitin huomiota siihen, että aika paljon iäkkäämpiä ihmisiä. Eli tässä on myös jonkinlainen tällainen ilmailutraditio, jopa ehkä tuon kauniin rakennuksen suojelu ja tällaista, mutta miksi Malmin lentokenttä on sitten nimenomaan ilmailulle tärkeä? Siinä on ainakin koulutusaspekti, mutta mitä muuta? Siis Malmi on Suomen ilmailukoulutuksen piste. Siellä koulutetaan suurin osa moottorilentäjistä. Se on myöskin ainoa näin vilkkaassa ympäristössä toimiva valvottu lentokenttä Helsinki-Vantaan vieressä, joten ammattikoulutukselle hyvinkin olennainen. Ja lentoturvallisuuden kannalta kyllä tässä nyt on mielenkiinnolla seurattu niitä korpikenttäihmisiä, jotka on saatu tulemaan Malmille. He ovat olleet aivan innoissa. Sinnehän pystyy lentämään helposti. Että kyllä niin, ilmailulle se merkitys on valtava. No sitten vielä se, että ketkä teidän mielestänne tämän loppupeleissä päättävät? Keihin te panette nyt toivonne? Siis viime kädessähän tämän päättää Helsingin kaupunginvaltuusto. Mehän olemme jo rakentaneet tässä, heillä on huoli siitä, että voiko Helsinki ryhtyä operaattoriksi lentokentälle. No Helsinki on jo operaattorina satamalle ja energiayhtiölle ja olemme jo valmistelleet tuossa maailmalta sattujen esimerkkien mukaisesti operaattorimallia myös lentokentälle ja tästähän tulisikin mielenkiintoinen asia, jos Helsingin kaupunki pystyisi ryhtymään kilpailijaksi Finavialle ilmaliikenteessä, koska tiedän, että Malmille olisi ollut tulossa jopa reittiliikennettä pienemmillä koneilla, mutta ne on kategorisesti estetty, ei anneta lupia. Mikä muuten Finavian rooli tällä hetkellä tässä on? Finavia on kentän operaattori ja omistaa käytössä kenttätoiminnot. Finavialla on maan vuokrasopimukset maasta ja se on Finavian tällä hetken tila. Mutta tuosta mitä Timo sanoi äsken, niin kyllä mä panin toivoni siihen, että eduskuntavaalien jälkeen saadaan tämä päätös pyörättyä. Jos Helsingin kaupunki ei sitten ole kiinnostunut tästä toimista lainkaan, niin kuin esitin, niin valtion pitää pakottaa alueen ilmakäyttöön. Osaatteko vielä sanoa, missä on sylttytehdas, mikä tämän prosessin pani liikkeelle? Tuolla oli muun muassa sellainen mielenosoituskyltti, että ensin oli Suokuokka ja Jussi. Itse asiassa saimme tuolta hallitukselta tiedon, että tässä on ollut aloitteellisena Helsingin kaupunki. He ovat pyytäneet nyt kehysriihen yhteydessä alueen vapauttamista asuntotuotantoon, mutta minkäänlaista dokumentaatiota sieltä ei ole useista pyynnöistä huolimatta löytynyt. En tiedä sitten kuka tämän päätöksen ja pyynnön on esittänyt. Jäädään seuraamaan tilannetta. Hieno mielenosoitus oli täällä ja rauhanomainenkin. Suuri kiitos teille keskustelusta. Malmin lentoasemat ystävän ry:n puheenjohtaja Timo Hyvönen ja Suomen Ilmailuliitto ry:n toiminnanjohtaja Timo Latikka. Kiitos.